Tiiralta hyvät harhautukset, Kaljalla saa kuitenkin otettua sen verran vauhtia pois, että siitä ei valmista tule. Nyt tulee Juselius, Kaljalla painaa kohti takatolppaa, sille tulee syöttö ja Miko Kaljalla naulaa 1-0. Kaljalalta ensin todella loistava puolustuspelaaminen ja sen jälkeen lähtee vielä mukaan hyökkäykseen. Tulee hyvällä vauhdilla ja siitä Eräviikingit saa avausmaali, kun 3.25 on pelattu. Ja maalitekijänä Miko Kaljalla kauden 9. osuma. Tästä lähtee tilanne käyntiin. Kaljala on siinä osallisena pallonriiston ja sen jälkeen lähtee kova vauhti ja kohti takatolppaan. Ja sieltä putoaa loistava syöttö Juseliukselta ja Mikko Kaljala ei näistä erehdy. Eräviikingit 1-0.